lempiystäväin. Leila, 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 kautta aikain säilyt sydämessäin. Näin yhä vuosien takaa, sun tehos onnea jakaa. Leila, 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 sävel soi syömmessäin. Ruusun hahde poskillas, kuin kulto ilta ruskon. Huomen horma huulillas, loi mulle lemmen uskon. Leila, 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 lempi ystäväin. Leila, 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 kautta aikain säilyt sydämessäin. On sua lempinyt sanaa, tuo aika mieleen palaa. Leila, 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 sävel soi syömmessäin. Tehtiin tanssimaan. Näkisikö vielä? No edes tälläin, jos ei muuten. Lauletaan yhdessä loppuun. Leila, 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 lempi ystäväin. Leila, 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 kautta aikaan säilyt sydämessäin. Näin yhä vuosien takaa, sun tehos onneen jakaa. Leila, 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 sävel soi syönnessäin. Meni, yes. Miten meni? Vai niin. Tää laulettiin viimeksi noin vuosi sitten, no niin. Viime vuoden alkukesästä. Onkohan parantunut yhtään? En tiedä, sä oot vähän väsyneen olonne. Onkohan se toi koronarokote, mikä nyt väsyttää? No en tiedä yhtä, kyllä se tuolla lillikkänä on tuolla. Niin. Ei kipeä kutlemi. Mutta viimeksi ainakin väsytti se ensimmäinen rokotus. No se oli sitten, mutta minähän tein savotankin vielä heti niin sen päälle sitten, että voi olla osa syy sekin siinä. No sitä en tiedä. No oli miten oli. Joka tapauksessa laulettiin tämä nyt uudestaan. Ei ihan opita tai ehditä nyt oppimaan uusia lauluja, kun mulla on sen verran työkiireitä. No näin on, joo. Mutta on tästä jo vuosi, kun tämä on viimeksi laulettu, niin kaipa se jo kelpaa. Niin, jos ei tuu niitä voitteita sitten taas. Toivottavasti ei. Toivottavasti ei tule. No, mulla oli ainakin hauskaa, se on pääasia. Näin on, joo. Ja sitten tosiaan, että olisi mukava välillä niitä muistoja vanhojakin veristää. Sitä ei virittää, vai just. Onko se virittäminen vai mitä se on viristämistä? Mites älä muuta kysy. Mulla on se huono kielioppi tää pää, että minä en osaa oikein lausua varmaan aina. Ei se mitään haittaa. Kun osaan jollakin tavalla edes laulaa, niin se on ihan hyvä. Kyllä, minullekin riittää se.